lopeta. Mä käytän ekaan UAV:n säästä. Kuka vetää sniperin päin haardaa sillä kodissa? No niin se pitää tehdä, saatana, eikä mitään vittu jonnepeleily, joka quickscopettaa. Ai netti pelitä kunnilla taas. Me hävitään tää vielä, että ne saattaa ottaa 3-3 tän nyt, ellei mä klutsaa 1-6. Mä yritän, mutta et meinaa vaan, että tää menee vaikeeks vielä. Lopeta se quickscopettaminen sekin pelle! No olihan toi vittu, ei se noin nopeasti reagoinut muuten. Joo joo. Ei vittu, mä oon kuollut. En ookaan!